Rohkeus ja uteliaisuus. Tahto kokeilla, oivaltaa ja oppia. Halu laittaa kaikki likoon huomisen puolesta. Me olemme Xamk, Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulu. Me koulutamme, kehitämme, tutkimme ja luomme uutta. Työmme vaikutukset näkyvät ja tuntuvat, kun Kaakkois-Suomi kehittyy, kansainvälistyy ja uudistuu, koulutustaso nousee ja uusia yrityksiä perustetaan. Kampuksemme sijaitsevat Kotkassa, Kouvolassa, Mikkelissä ja Savonlinnassa. Olemme monialainen korkeakoulu. Koulutamme ja uudistamme osaamista lähes kaikilla yhteiskunnan aloilla. Houkuttelemme uusia osaajia niin Suomesta kuin ulkomailta. Tarjoamme sekä ammattikorkeakoulututkintoja että ylempiä maisteritason tutkintoja. Xamk Pulse avoin ammattikorkeakoulu on kaikille tiedonhaluisille iästä ja pohjakoulutuksesta riippumatta. Meiltä valmistuu hyvin verkostoituneita, vastuullisesti toimivia muutoksen tekijöitä. Xamkin kautta mä oon saanut verkostoja omalle alalleni, erityisesti tästä Kymenlaakson alueelta, ja sitä kautta luonut vahvat verkostot tuonne työelämän puolelle jo valmiiksi ennen sinne työelämään itse siirtymistäni. Meillä on laaja kansainvälinen yhteistyöverkosto ja olemme osa Eurooppa-yliopisto Ingeniumia, jossa kehitämme korkeakoulutusta ja etsimme ratkaisuja eurooppalaisen yhteiskunnan haasteisiin. Eurooppa-yhteistyö hyödyttää alueen elinkeinoelämää opiskelija- ja henkilöstöliikkuvuuden kautta, opetuksen ja työelämän yhteistyön kautta sekä tutkimusyhteistyön kautta. Xamkin tutkimus- ja kehittämistyö palvelee elinvoimaa, yrittäjyyttä ja yhteiskuntaa paikallisesti, valtakunnallisesti ja kansainvälisesti sekä tukee vastuullisuutta ja vihreää siirtymää. Vahvuusalamme ovat digitaalinen talous, kestävä hyvinvointi, logistiikka ja merenkulku sekä metsä, ympäristö ja energia. Huomisen ratkaisujen kehittäminen vaatii myös niin kuin nykytilan ymmärrystä, mutta siten, että me osataan katsoa niiden nykyisten ongelmien yli myös sinne tulevaisuuteen. Käytännönläheinen soveltava tutkimus ja erilaiset tutkimusympäristöt palvelevat työelämää niin yrityksiä kuin viranomaisia. Tästä esimerkkinä Kotkassa sijaitseva öljyntorjunnan tutkimus- ja testausympäristö. No kyllä yhteistyöstä on ollut erittäinkin paljon hyötyä, jos pelataan pelastuslaitoksen roolia ja Xamkin roolia siinä, niin ei viranomaiset pystyisi tai pelastuslaitokset yhdessäkään. Esimerkkinä nyt tämmöinen allashanke, mikä tässä taustalla näkyy, niin semmoista pystyttäisiin toteuttamaan. Ei ole mahdollisuuksia, ei resursseja, niin kyllä siinä Xamkin on tehnyt aivan loistavaa työtä. Koulutamme, kehitämme ja tutkimme suoraan työelämän tarpeisiin. Yhteistyö erilaisten yritysten, julkisen sektorin ja organisaatioiden kanssa luo uutta yrittäjämäistä ajattelua ja osaamista. Uudet ratkaisut lisäävät niin hyvinvointia kuin kilpailukykyä. Yhteistyö Xamkin kanssa varmistaa meidän tulevaisuutta monella tavalla. Tietysti me pystytään tällä hetkellä yhdessä miettimään niitä osaamistarpeita, mitä tulevaisuudessa me tarvitaan yhtiönä. Ja Xamk tuo meille sitten siihen mahdollisuuden lisätä sitä osaamista jo etukäteen. Myös tutkimus ja kehitys niin prosessiteknologian puolella kuin valmistustekniikassakin niin tuo sen mahdollisuuden, että ollaan siellä ihan aallonharjalla sitten monessakin mukaan. Tulevaisuutta työelämän kanssa ennakoidaan jatkuvalla dialogilla. Dialogissa olennaista on se, että ihmiset tekevät yhteistyötä yhdessä. Eli Xamkin ammattilaisilla on mahdollisuus tavata kollegoitaan työelämästä ja siten saada uusinta tietoa työelämähaasteista. Etsimme yhdessä ratkaisuja sinun kanssasi, joka rakennat uuden ajan työelämää. Koska me Xamkissa tiedämme, että paras tapa tuntea huominen on luoda se itse. Xamk. Tunne huominen.